linja-autoasemalla. Istun baarin seinustalla, pienen kahvin aamupalakseni juon. Eilen kävin kassalla, tänään iltakaljalla, apaattisen katseeni mä luon. Katson ohi kulkevia, ränttäsateen kastamia, erilaisia haavoilmeitä kansalaisien. Kahvikuppi lämmittää, vain hetkiseksi lämpö jää, ulos tahtois mennä millään minä en. Olemmeko Nieminen, 20-vuotinen, mä kuljen niin kuin lapsonen, etsin ja kysellen. Kuljen ilman ohjelmaa, työtä omaa maailmaa, mä miksi olen ihminen ja miksi on tää maa? Kertoo samaa, etusivut täynnä kamaa, super, hyper, maxi marketin, tin, tin, rin, tin, tin. Sama minkä jutun tavaa, jos jonkinlaista löytyy lamaa, keplotella täytyy jotenkin. Olen ilman asuntoa, tyttöä sen kainaloa, johon saisin joskus painaa pienen pojan pää. Vaihdan vähän asentoa, pelkään ulos komentoa, tilannetta miettimään mä jään. Olen Mikko Nieminen, 20-vuotinen, ja kuljen niin kuin lapsonen, etsien ja kysellen. Mä kuljen ilman ohjelmaa, työtä omaa maailmaa, mä miksi olen ihminen? Ja miksi on tämä? Olen Veikko Nieminen, sisälläni tuntien, lämmön suvituulien, pohjan sekä pakkasen. Tätä maata rakastaa, tahdon sekä maailmaa, se tahtoo tänään olla vaan, niin hiiton vaikeaa. Olen Veikko Nieminen, 20-vuotinen, tärättä. Ba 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 ba